niin, se on sikahirviön filmituotanto ja hirvikoe rasti kirjaimellisesti. Päivää vaan sinne kotisohvalle. Tässä meillä on hirvi, usko tai älä. Työvaiheena niin tehtiin tuohon pukkiin, niin laitettiin sinne lavat, jäykkää solumuovia, nahat päälle, nuolista tehdyt kylkiluut, säkissä kuplamuovia keuhkoina ja samalla toisella puolella. Mitäs me sitten tehdään? Mitähän me tehtäisiin? No ammutaan jollain tavalla. No helvetti. Niin, meillä on tossa erilaisia nuolia ja erilaisia jousia. Ammutaan lapaa ja ammutaan reisiluuta keskelle ja ammutaan reisiluun nivelpalloon. Nuoli on 340 grainista 650 ja kaikkea sieltä välillä. Joo. Ja paunojakin on erilaisia käynnissä. Paunoja on 62-76. Tutkitaan mitä tämmöisellä systeemillä tapahtuu. Niin kuin Mythbustersissakin sanotaan, niin epäonnistuminen on aina vaihtoehto. Katsotaan miten tänään käy. Joo. Rock and roll. No niin, sikahirviä, ensimmäinen koelaukaus. Ammuttiin 340 grainia painava Carnivore 62 paunan jousesta. Lähtönopeus 305. 20 metrin päässä nopeus 300. Ja upotosta tuli semmonen 15-16 senttiä. No vajaa 20 senttiä. Elikkä mentiin nahasta läpi, lihasta läpi, lavasta läpi, mutta ei menty kauhean pitkään matkaa tonne keuhkoon. Osuma ei ollut edes lavaharjassa. Lavaharja kulkee tossa kohtaa, että se menee tohon lavaohkaisen kohtaan. Todetaan tässä kohtaa, että ei jatkoa hirvimettällä. Vai mitä? Ei, en missään nimessä ammus. Oikeeta supikoira. Joo, näin se on. Sikahirveily jatkuu. Peskun Feissinelukko 76 paunaa ja 560 graininen Sonikki ja upotus on, no sen näyttäkee tosta mikä se upotus oli. Ei lisättävää. Ei lisättävää. Ihan ei tullut läpi, mutta kärki on tää jossain täällä niin kuin ripseis exit-puolella lihoit jossain. Joo. Kärkihän oli 4-teräinen Tooth of the Arrow, 150 grainia. Joo, hirvellä on todella huono päivä tässä kohtaa. Oh. Rock and roll.
sikahirvestys jatkuu. Nyt ammuttiin 650 grainia, kaksiteräinen 200 grainille VPA kärki. 71 paunaa Darton Sequel. Hyvä osuma. Läpi ja toisella puolella kylkiluista vielä poikki ja sitten osui lapan kiinni ja siihen jäi. Erittäin huono päivä hirveä. Tuplakeuhkot. Kyllä. No nyt aletaan päästä asiaan sitten. 76 paunaa, 560 grainia painava sonikki, 20 metriä ja hirven olkaluu. Tonne niinku nivelpallon lähelle vähän se alapuolella. Otin paksun kohta. Ja osumahan mitä mainio, luu pirstoutuu entrissä, mutta eipä tullut läpi ja toi aika iso hirven luu. Mitäs tossa sanotaan? Järemälläkin tavaralla ammut tohon kohtaan olkaluuta, niin siellä hölkkää pitkin mettiä pitkä aikaa. Huhhuh. Hurja meininki. No niin, nyt saatiin sellaisia tuloksia, että morjens. Raskas nuoli osui ihan tohon luun reunaan, löi tuolta siru irti ja löi itsensä 1000 paloiksi, kun sit myöskin tuli telineeseen. Käijät meni juuri tosta poikki. Nuoli ihan palaisi. Tehty kun se hakkas tähän puutelineeseen, mutta se, että se kimposi tosta nuolin reunasta piti suuntaan, se meni tonne. Niin se oli täällä pystyssä. Joo. Ei se nyt silleen, mutta ei kyllä tollakaan olisi kannattanut ampua tuohon kesken luuta. Ei. Tästä sä nyt sit on korutonta kertomaan. Otetaan niinku jonkunlaisessa järjestyksessä näitä asioita. Köykäisellä nuolella ei kannata ampua ton koko sijoituksiin. No ei. Piste. Ei. On se 100 sit varmaan niin haavakko. Kyllä. Tuurilaukaus kylkiluiden välistä. Saadaan tuplakeuhkot. Niin. Mutta jos osuu tonne lapaan tai jonnekin muualle, niin korkeintaan 1 keuhko ja sit etsitään kissojen ja koirien kanssa jonkun aikaakin sitä. Kyllä. Paskat kärjet. Kiva katsella, kun mekaanisten terät katkeilee tosiaan. Kyllä. Ja sitten tämmöiset niinku yksirautaiset, kaksiteräiset tai neliteräiset, niin näissä ei oikeastaan mitään vikaa. No ei. Muuta kuin se, ei, no,
Ehkä vähän terottaisi sille pari kertaa antaa öljykiveä. No en tiedä. Annas vaikka yksi paperinpalo. Siitä voi ottaa. Mikäs tää on? Se on joku. No, se on jo. jäsenhoidon ohjeeni. Jos katsotaan, kun tää on ammuttu nyt sit niinku luuta viistää ja vaikka mistä. Ja... En mä tiedä, onko tähän nyt niinku mitään kauheasti lisättävää tässä kohtaa. Ei oo. Summa summarum, hirven olkaluu, sellaista tavaraa, mihin nyt ei sikahirvien ampumakoelaitoksen mukaan ei kannata ampua yhtään millään. Ei. Aika järeä tavaralla ammuttiin siihen niin 76 paunaa 560 nuoli ja kova neliteräinen leikkuri. Kiinteä yhtä rautaa. Uppoo luuhun joo ja siihen jää ja sit hölkkää hirvi mettäs nuoli olkapäässä pystyssä. Huutaa ja mylvii ja lapset itkee ja Kyllä. koirat huutaa. Niin, lapaa ammuttuna. Sitten tämmöiset niinku vähän enemmän aikuisten nuolet, niin 560 grainia, neliteräinen, 76 paunaa läpi ja pysähtyi toisen puolen kylkiluitten jälkeen heti. Kyllä. Ja sitten se 650 grainilla vähän matalemmin lähdöllä. Niin pikkusen pidemmän silleen, että kärki löi sitä vastapuolen lapaa sitten jo ulospäin sieltä. Sitten kun ammutaan hyviä laukauksia kylkiluitten läpi, niin sitten kyljestä läpi, niin sitten riittää vähempikin. Et jos itse reflektoi vaikka tonne Afrikkaan, niin 65 paunaa, 420 grainia painava nuoli, 59 metriä tuplakeuhkot. Se meni kylkiluista. Niin. Jostain välistä jotain vähän hipoa. Niin. Tai tuntee se oma kalusto ja tietää, mikä sillä kyetään. Joo, ja sitten se elukan anatomia kanssa, niin tommosissa isommissa ja raskaammissa, niin on paikkoja, mihin ei vaan kannata tähdätä. Se on just näin. Piste. No. Sika olisi noihin verrattuna ollut paljon helpompi maali. Siellä on kevyemmät luut, joskin tosi nahkaa, karvaa, läskiä, kovaa tommoista rasvaa oikein, mutta tommosen kunnon läpäisyllä, niin ei tarvitse siihen luista välittää, kun ne on aika paljon hennompi kuin ne mitä tuossa äsken on. No joo, kyllä todellakin on. On merkittävät erot, että olkaluukin mikä ammuttiin, niin se oli ison aikuisen hirven olkaluu. Joo, tässä on tää loppukaneetti, ampukaa kunnon nuolilla. Kyllä, just näin.